syksynä aloitetaan tämmöinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuuden käyttöönoton valtakunnallinen levitys. Ja tämän tukemiseksi pidämme tämmöisen verkkoseminaarin, joka kestää koko päivän. Lisäksi THL:n kansallisen rokotusohjelman neuvontapuhelin on lopetettu, ja THL keskittyy ohjaamaan ja tukemaan terveydenhuollon ammattilaisten työtä, muun muassa rokottaminen sivuston ylläpitämisellä ja sen kehittämisellä, ja sitten erilaisten koulutustilaisuuksien pitämisellä ja koulutuksen kehitystyöllä. Tulemme järjestämään tämmöisiä lyhyempiä verkkoseminaareja, esimerkiksi ajankohtaisista rokotuksiin liittyvistä aiheista, ja seuraava tulee koskemaan kausi-influenssarokotuksia. Ja lisäksi THL tietysti osallistuu erilaisiin valtakunnallisiin koulutuspäiviin tuomalla sinne rokottaminen aiheista tietoa ja esityksiä. Ja kannattaa seurata sitä rokottaminen sivuston ajankohtaista palstaa, koska kaikista näistä tulevista koulutustilaisuuksista niin pyrimme saamaan sinne aina etusivulle uutiset ja tiedotteet. Ja tosiaan tästä koulutuspäiväjärjestelyistä vielä sen verran, että niitä kysymyksiä voi esittää tilaisuuden aikana myös sieltä maakunnista, mistä tätä kuunnellaan. Ja niitä voi esittää tekstiviestillä numeroon, joka näkyy nyt tässäkin diassa, ja sitten löytyy sieltä ohjelmasivulta muun muassa, mistä tähän valtakunnalliseen lähetykseen on päässyt sisälle. Ja sähköpostilla myös voi esittää meidän terveydenhoitaja Niina Strömbergille näitä kysymyksiä, ja poimimme sieltä sitten osan kysymyksistä täällä esitettäväksi ja vastattaviksi. Ja nämä koulutuspäivän esitykset tallennetaan. Tätä on kysytty jo etukäteen tosi paljon meiltä. Eli mikäli ei pysty seuraamaan kaikkia esityksiä tänään, niin voi katsoa niitä itselleen sopivaan aikaan milloin tahansa myöhemmin. Nämä tallenteet tulevat rokottaminen sivuston käytännön ohjeet osiossa olemaan materiaalipankkiin mahdollisimman pian. Lisäksi me lähetetään muun muassa rokotusyhteistyöhenkilöiden kautta viestiä siitä, milloin ne tallenteet on sitten katsottavissa. Ja vielä muistutaisin siitä, että palaute tästä koulutuspäivästä on erittäin tärkeää, ja antakaa sitä palautetta, sillä sen avulla THL kehittää koulutustyötään. Ja tämä palaute toteutetaan tämmöisenä Webropol-kyselynä, se on erittäin helppo ja nopea täyttää, menee ehkä 5-7 minuuttia sen täyttämisessä. Ja tämä linkki palautekaavakkeeseen löytyy sieltä rokotusosaamisen koulutuspäiväverkossa ohjelmasivulta muun muassa. Lähetämme toki tietysti vielä rokotusyhteistyöhenkilöiden kautta muistutusviestiä sinne kentälle, että sen avulla sitten, kun te annatte palautetta, niin voimme kehittää sitten tätä koulutustyötä.